Helsingin jäähallin valitettavan harvalukuinen yleisö saa kannustettavaa Markus Leminen ensimmäistä kertaa tällä kaudella kotiyleisön edessä. Toki eilen mukana jo lyhytohjelmassa, jonka jälkeen Markus, kuten todettua, kilpailussa kuudentena. Nyt meillä on hyvä mahdollisuus verrata hänen taitojaan kahteen nousevaan venäläiskykyyn. Viime kausi päättyi maailmanmestaruuskilpailuissa sijalle 24. Varmasti pieni pettymys kotijäällä, mutta siitä huolimatta ura jatkuu ja uudet haasteet odottavat. Markus aloittaa kaksoisluut yhdistelmällä, eli lievästi helpottaa tuota alkua. Kolmoisaksel pienellä käsikosketuksella, teknisesti korkea. Jäi sentään. Ei suju nyt luistelu ihan parhaalla mahdollisella tavalla. Epävarmuutta nyt kautta linjan on Markuksen luistelussa. Ei saa mies aivan parasta taitoaan, jota hänellä kyllä eittämättä on, kuten vaikkapa kahden vuoden takaiset Euroopan mestaruuskilpailut osoittavat. Silloin hän ylsi uransa parhaaseen arvokisasijoitukseen ollen 13. Kevään maailmanmestaruuskilpailuja muistelevat ja muistavat, varmasti ovat jo panneet merkille, että Markus luistelee tässä samaa ohjelmaa kuin viime kaudella, joten taitaa olla niin, että tämän kauden vapaa-ohjelma ei vielä ole aivan siinä kunnossa, että sen kanssa olisi tullut tänne Finlandia Trofiin kilpailuun. Tuosta toinen kolmoisakseli, jossa kahdelle jalalle alastulo, se ensimmäinenhän oli hyvä. Mutta sitten Markus on joutunut juuri näistä helpoista hyvyistä tekemään virheitä, ja sitä me emme voi antaa anteeksi. Se on harmittavaa. Ja nyt kolmois tuu. Hän korjailee tästä. Ja niin pitääkin. Sieltä tuo kolmas luut, joten kuten tulee. Markus on hyvä esittäjä, vauhdikas luistelija, jolla on toki hyvä tekniikka ja pohja, ja tuo tuommoinen suoritusvarmuus on se, jota toivomme häneltä tämän kauden aikana. Ja taas helpossa hyvyssä hän helpottaa, eli kaksoissaako, mutta hän tekee uuden ja sitten kolmois. Pieni käsikosketus. Neljä vuotta runsaan viikon kuluttua täyttävä Markus Leminen
parannettavaa jäi, se kai on päällimmäisenä todettava. Kauden tärkeimmät kilpailut ovat tietysti edessäpäin. Euroopan mestaruuskilpailut tammikuun lopulla Viinissä ja sitten maalis-huhtikuun vaihteessa ensi vuoden puolella maailmanmestaruuskilpailut Nitsassa. Siellä pitää luistelu kulkea huomattavasti paremmin, jos haluaa yltää samoille sijoille kuin viime vuonna kotiin. Mikä on hyvä Markuksen tämän vuoden avauksessa on se, että hän on saanut tuon kolmoisakselin nyt varmaksi. Ja sehän kyllä sekä lyhytohjelmassa eilen että tänään sujui kohtuullisen hyvin ja kokonaissuorituksena tämä oli kyllä parempi alku kuin esimerkiksi viime vuoden alku. Oikeastaan yllättävinkin alhaisiksi jäävät nuo tekniset pisteet teknisistä ansioista sinne 4-5, 4-6 tasolle. Eipä taida Markus näillä pisteillä ja tällä suorituksella sijoitustaan parantaa. Markus Lemisen loppusijoitus tänään siis 7. Voittaja Venäjän Roman Zerov saa nimensä komeaan seuraan. Finlandia Trofin miesten kilpailun ovat aikanaan voittaneet olympiavoittajat Aleksei Urmanov ja Aleksei Jagudin. Venäjän kaksoisvoitto, Kanadan Jeff Langdon. Miesten kilpailun 3.